No niin, morjesta vaan. Se on sitten vuoden ensimmäinen pyöräily. Että tammikuun ensimmäinen 1.2023. Ei näin mitään. Vähän on liposta pikkasen. Ja väillä joutuu varmaan vähän taluttaankin, että pyöräilyä silti. Pyörä on mukana, mutta joutuu vissiin. Mä otin tästä vaihteekin joskus pois tästä polkupyörästä. Niin ajellaan täällä. Tää on vähän niinku, tää oli kolmivaihteinen, mutta mä otin sitten. No, mä saan pistettyä kyllä se takaisin vaihteet tähän näin siis. Kun mä oon ne. Aika liposta on. Liukasta siis. Niin on. Pieni pyörälenkki, ei tää nyt kauheeta tänne. Tällaista maisemaa. Tää maisemaa. Tää nyt niin. Kyllä. Kyllä. Täällä on paukuteltukin. Paukuteltu kanssa. Täällä on roskapyttykin. Se on vähän täynnä tää pytty. Oho! Se on taaksekin jo jätetty. Joo. On se vähän täynnä tuo roskapytty, mutta ei se mulle tänne. Kai ne se joskus tyhjentää sitten. Joskus. Joo, naipet toki voi. Onks nää vielä käyttökelpoisia nää? Ollenkaan. Nää pamautettu jo. Voi kun toikin tölkki on rytys, eihän toi varmaan kelpaa mihkään. Pitäisikö sitä kokeilla? Kelpaako toi? En tiedä. Täällä on paukuteltu näin. Näin sitten. Vai semmoista sitten. Mitähän paukkuja näin? Itse asiassa mähän voisinkin tehdä sellaisen hyvän jutun, niin mä pistetään nyt tässä. Toma, onko ne paukutettu juttene? On ne paukutettu. Aha, no. Pistetään ne tohon. Laatikko tohon, noin. Tullaanko tonne? Tehdään nyt semmonen hyvä. Tuoli muuten vähän matkan päässä oli. Oliko ne tuo sillalla, kun tulee, niin siellä oli tota. Olikohan ne oli sellaisia, että mitä ei ollut paukuteltu, että siinä mä rupeen niitä keräämään. Siinä on Ainotar siinä. Kerätään nyt nää tästä. En mä niitä kerätä, kun ne ei ole paukut. Ai, tuo oli tölkki. Joo, kato. Saa tätä ainakin yhden tölkin tästä. Löytyy täältä siis samalla kuin täällä katteella. Yksi tölkki täältä. Kohas nyt. Yksi törppä siis. Tehdään tämmönen siivousporkka. No mä nyt pistän ne tuohon roskiksen viereen nuo ainakin, että ne tuossa ihan joku auto tulee pian tähän. Niin. Ei aja sitten niitä renkaitten alle sitten ne. Kesteen. Oho! Onks nää käyttämättömiä? On. Mikäs nää sitten kuuluu? Onko nää käyttämättömiä? Tällaiset. Oh! En mä näitä ainakaan tarvitse. Hei, itse asiassa. No pistetään se tuohon roskiksen viereen kanssa sitten. Joo. Mähän voisin. Saiskohan tää silloin jäntskästin? Niin. Jäntskästi sitten. Oi.
Katsotaan. Ei sitä nyt saa. Se on vähän huono. No, teemme sen tälläin nyt sitten. Heitetään se. Heitetään ne tuo pytyn viereen siis. Tehdään nyt semmonen hyvä työ sitten. No siinä. Tuo roska-auto hakee. On täynnä siellä. Joo. Ei se. Täynnä. Roska-auto äkkiä hakee roska-auto. Tyhjentää pyt. Roskis tyhjentään. Tälleen. Mä heitän ne nyt tuon roskiksen viereen. Niin. Tollain. Siinä sitten. On ne parempi siinä kuin täällä pitkin leveellänsä sitten. Mitäs täällä on? Tää on tyhjä. Tämä on tyhjä. Se menee siihen sitten jo. Semmosta. Siinä on sitten jos joku... No käyttämättömiä noi. Noi sitten. Niin. En mä tässä nyt enempää rupee näitä... Tota mä en ota, kun se on... Se on rytistetty, se nyt ei käy kyllä. Joo, en ota. Saa olla siinä. Saa olla siinä sitten. Mutta nää on käyttämättömiä sitten, että... No on tuossa... Roskapyty. Jos joku... Pistää sen siihen... Tollain nurkalle. Pystyyn tohon noin. Se on siinä sitten. Siinä se sitten on. Jos joku... Oliko ne käyttänyt? No katso, olkoot siinä. Musta sitten, kuulkaa. Tähän vuoteen taas sitten aloitetaan näin. Aloitetaan tää vuosi tälläin, katon ne. Tälläin sitten, niin... Näin. Jaa, siinä on vielä joku McDonaldsin muki. Donaldsin muki. Joo, tällainen muki. Mukki. Tiedähän niitä. Noin, siinä on. Ei ole täynnä niin nuorta. Joo, semmoista. Tähän vuoteen sitten. Taas. Alkuvuoteen siis tarkoitin. Noin. Oikein vitti tuo pyörällä kun menee sitten, niin ei vitti tuo sitten tehdä oikein sitä videoa, kun ei mulla, en mä ottanut kiinnikkeitä mukaan. Ja se on vähän hankala, täytyy pitää kaksi kättä näissä sarvissa, näissä kiinni, että on jäätikköä muutenkin, niin vitti pitää kameraa sitten. Joo, semmoista. Mä tässä kattelen ja ihmettelen taas. Semmoistahan se aina on mulla siis, että kun mä kattelen ja ihmettelen vaan, että tota... Välillä. Semmoista on se on. Miniautokin menee siellä. Siinä se menee. Linkkari. Miniauto. Jääty, joo. Oho. Semmosta. Mä luulen, että tuohon pullo. Ai, täälläkin on tölkki. Tulee tölkin keruu.
videoilla tässä. Ja putsaus, siivous. Video. Katsellaan nyt, käydään hyvä. Ihme rauhallista täällä nyt. Siinä. Onkohan tää käyvä tölkki? Tollanen. Tossa näin. Tässä kuulkaa. Oh, 15 senttiä. On kuulkaa. Tällästä videoa sitten kuulkaa tulla. Aina välillä tulee sitten, niin en mä jatkuvasti rupee sitten, mutta välillä voi tehdä näitä tällaisiakin sitten, että tällaisiakin, että joo, että joo, kyllä, mä tarvitsen pistää ton kohta. Pakku, onko se? Se on hyvä, että tulee pakku. Kovempia paljon jäätyy toi järvikin tuo. Joo. Onko rikko tuo muuta? Tää on aika. Ei siellä. Ei tää sillain oo tää, niinku sanotaan, tää jää sillain niinku liukas, kun tää on pakkanen tuli. Tää on niinku vähän semmonen tahmi, taka semmonen niinku sanotaan, että ettei tää niinku oo semmonen, että ettei täällä niinku luista sillä. No ei vitti, ettei kaadu tässä. Kattellaan. Joo. Kyllä. No, ei tässä. Katsellaan taas toisiin videoihin tässä ja mitä tulee sitten, ja mä jatkan tästä eteenpäin ihmettelemästä ja sitten seinitäis toi. Joo. Tää semmosta. Hiljasta on ja joo. Näin. On ensimmäinen nyt pyöräily. Lenkki sitten. Mä jatkan. Niin, mä pistetään toi vielä tonne kassiin, kun mulla toi kassiin. Kassi tuossa. Pistetään nyt sen verran, että pidetään tää vielä auki. Pistetään nyt se tohon vaikka siksi aikaa. Tölkki. Niin, mä löysin nääkin eilen ehtoolla sitten nää. Tuota ei siellä kovin paljon sitten löytynyt. Löytynyt sitten. Löysin nää sitten. Eilen ehtoolla. Jo uuden vuoden laittuna. Niin. Löysin tällaisia sitten. Niin. Sitten. Tonne noin. Sinne ja sitten kiitos. Näin. Tuolla. Siene on nyt sitten ja katsellaan, jos löytyy taas missään. Löytetään tämän sitten sinne. Semmosta. Se on. Moro. Näin. Joo, joo. Mikä siellä? Kuulutimet, joo. No niin.